kilometrissään, ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Illalla tuuli heitteli. Utuista hyvä näkyvyys. Ajoittain noin 30 metriä. Iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa suunta 30 metriä sekunnissa. Jos täällä on Selkämeren eteläosa 60 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa suunta 30 metriä sekunnissa. Rannikkoasemilla tänään kello 11. Kotorankki 16 astetta. Tyyntä, utua, näkyvyys yli 20 kilometriä. Kalvoida 15, selkeää yli 20. Helsinki-Katajoella 18, Etelä-Kaakko 4,